Tuossa on tehty naisten maajoukkueelle semmoinen kesäharjoitteluohjelma, mikä on tietyllä tavalla tehty semmoinen niinku perussapluuna. Eli tietysti kun kesästä lähdetään rakentamaan, niin kaiken homman perusrakenteeseen kuuluu se, että sun pitää peruskestävyys olla kunnossa. Se on niinku kaiken ajan on. Eli ruvetaan tekemään peruskestävyysharjoituksia, peruskestävyysjuoksuja, punteja ja tietysti huoltavia harjoituksia. Ja sitten kun se peruskestävyys on riittävässä ominaisuudessaan, niin sitten ruvetaan ominaisuusharjoitteita, eli nopeuskestävyyttä, intervalliharjoituksia ja erilaisia nopeus- tai tämmöisiä rytmiikka-askeltiheysharjoituksia. Se on aika semmoinen kokonaisvaltainen paketti, mutta toki se pelaajan vastuu on valtava, että se tekee omassa seuraympäristössään sitä hommaa seuran kanssa ja me pyritään sitten tietysti täällä tukemaan ja auttaa yksittäisiä taistelijoita just niin paljon kuin he tarvitsevat. Palauttavia harjoituksia ihan monen tyylisiä. Halutaanko me palauttaa kroppaa vai pääkoppaa, se vaikuttaa paljon asiaan, mutta palauttavat harjoitukset pitäisi olla kuitenkin hyvin matalatempoisia, jopa tämmöisiä reippaita kävelyjä. Ei niin kuin hirveästi tuo sitä sykealuetta sieltä ylöspäin. Ja sitten tietysti erilaiset keppijumpat ja jooga-tyyppiset ratkaisut. Et pyritään niin kuin avaamaan sitä kroppaa, jotta se olisi vähän vastaanottavaa. Palautuminen on siinä, että se lähtee ensin tuolla loppuveryttelyllä ja sen jälkeen sitten se meille hierojille ja fyssäreille tulee toi kylmädippi antaminen ja se tarkoittaa sitä, että saadaan nivelalueelle nopeammin se palautuminen. Eli kylmä supistaa, sitten laitetaan lämmin suihku, jonka jälkeen se sitten taas laajenee verenkierto. Ja se on yksinkertainen kylmä kuuma hoito, niin tapahtuu meilläkin tuossa. Henkinen valmennus on uusi asia maajoukkueelle. Miten se on otettu vastaan? Se on otettu erittäin hyvin vastaan, että mä teen paljon nyt jokaisen pelaajan kanssa jo töitä ja sitten meillä on näitä joukkueen yhteisiä juttuja, että mennään niin kuin suunnitelmallisesti kohti kilpailua, että on lähdetty siitä yleisemmästä ja mennään nyt ihan niihin tunne- ja ajatteluhallinta-asioihin ja mielikuvaharjoitteisiin jo tällä leirillä. Henkinen valmennus sisältää sen, että jokainen pelaaja kykenee virittämään itsensä peliin ja pelin aikana kykenee sitten nollaamaan ja huolehtimaan siitä, että niin kuin kestää koko pelin ajan. Ja sitten ennen kaikkea myös se, että sitten miten palaudutaan, miten nollataan, miten säädellään sitä stressiä, jota tuommoiset pitkät turnauksetkin aiheuttaa. Miten urheilija voi kehittää henkistä puolta omatoimisesti? No, ykkösasia on se, että tunnistaa, että mulla on asioita, jotka toistuu ja joihin pitäisi löytää joku lääke, että vaikka pelitilanteessa tai kilpailutilanteessa, niin mä tunnistan tiettyjä tunteita tai tiettyjä virheitä teen. Niin sitten ne pitää aikana tunnistaa. Ja sitten niitä käydään vähän niin kuin salapoliisityönä läpi, että mitä siinä tapahtuu, miksi se on näin. Minkälaista ravitsemusohjeistusta annatte joukkueelle? No esimerkiksi just täällä Eerikkilässä, kun meillä on niin kuin loistavat puitteet, että täällähän niin kuin koko aika tulee energiaa, että meillä on aamupala, meillä on lounas, meillä on päivällinen, meillä on illallinen ja mahdollisesti iltapala vielä. Että tavallaan niin kuin hyviä välejä ottaa sitä ravintoa on niin kuin riittävästi. Ravinnon oli iso rooli siinä, että tavallaan kehitys on niin kuin oikeaan suuntaan. Rule number two, you gotta stick with it. Change your soda.